Tero Rantala, tässä on melkoista säpinää SM-rallissa Tampereella. Tämä on niinku tosimiesten hommaa. Sä aloitit opiskelun tämän kuun aikana ja miltä tämä nyt alkaa tuntua susta? Muutama vuosi on kuitenkin autourheilun saralla ollut, että sillä tuttua hommaa on. Että ensiksi hetki odotellaan ja sitten yhtäkkiä on kauhea kiire. Mä oon kuullut tämmöistä huhua, että silloin kun sua nykästään tuohon kylkeen kyynärpäällä, että äijä on niinku ykkösmiehiä, niin se ilmeisesti tarkoittaa sitä, että kun sä oot tuolla auton etupäässä teet hommia, niin sua arvostetaan aika korkealle. Sen verran on tää ralli kuitenkin vielä vierasta lajia, että tuohon ei pysty vastata mitään, mutta onhan siellä ehkä muutama liikkuva osa enemmän. Tässä kun tätä ei koskaan voi normaali liikenteeseen ja autojen vakioautojen huoltamiseen, niin minkälaisia juttuja te tarkastatte tässä huollon aikana? Jokaisella on oma nurkkansa, että mennään joka pultti ja mutteri läpi, että kaikki on kiinni. Ja sellaisia yritetään kaikki mahdolliset riskitekijät sulkea pois. Onko tässä minkäännäköistä stressikäyrää sulla? Ei stressiä ole, mutta ehkä sellainen henkinen, että varmasti on joka homma muistanut tarkistaa ja jännittää sillä lailla itseä, että kaikki on niin kuin, kaikki olisi kunnossa. Sä oot tässä Princeportin rallitiimissä mukana, mutta sullahan on autoalan ammattitutkinto taustalla, niin tuleeko susta isona jopa rallin maailmanmestareiden tai Formula 1:sten mekaanikko? Aika näyttää, toivottavasti, mutta aika näyttää. Onko tää sun unelma-ammatti tulevaisuudessa? Ei kai kukaan vielä oikein unelma-ammatista tiedä, mikä se tulee olemaan, mutta ainakin lähellä semmoista. Mä kattelin tuossa äsken sivusta teidän touhua, niin teillä on helkkari hyvä tuonne henki päällä tuossa. Eli kaikki tietää suurin piirtein kulmakarvan asennosta sen, että mitä pitää jokaisen tehdä. Siis se on pro-hommaa. Sen verran hektistä tuo ehkä on, että ei sillä oikein paljon osaa hiertää tuo yhteispeli. Mutta on hyvä porukka viimeisen päälle. No, mulla on sellainen käsitys, että kohta te livahdatte juomaan tuonne kuumat kahvit ansaitusti ja katsotte samalla seuraavan pätkän aikoja. Jännittääkö sua ton autokunnan puolesta? Ilman muuta, että kaikki on muistettu tehdä riittävän hyvin ja joka paikka tarkistettu, että pääsis maaliin asti. Mä katsoin, että te putsasitte tuon auton vielä kurasta pois, eli tämmöinen yhteistyökumppaneiden näkyvyys on myös ykkösasia. Se on kuljettajalle elinehto, että yhteistyökumppani näkyy ja se on sitten taas sen takia palkannut meidät, että me hoidetaan autokuntoon ja sehän kuuluu auton kuntoon, että se pidetään puhtaana ja siistin. Sääkö tuolla äsken kävit oikein notkeena vetämässä tuon tuulilasin sisäpuolenkin? No, sitä ei vissiin ollut kukaan muu vielä ehtinyt tehdä. Niin. Kato, kun meikäläistä aina sanotaan, että mä oon yhtä notkea kuin pölynimurin letku. No, siitä sopii kokeilla. Kiitoksia, hyvää jatkoa. Eero Räikkönen, täällä on nyt oikein kova meininki päällä ja miltä tää nyt sun... Tämä homma näyttää tiimipäällikkönä, tämä kokonaisuus täällä. Kokonaisuushan näyttää hyvältä. Tämä on tosi hyvä paikka, tämä Särkänniemen parkki ja muuten tämä paikka. Että Tampere isona alueena vetää aika hyvin porukkaa tänne ja samoin tuonne pätkille. Että ralli on silleen hyvä. Tällä hetkellä Nikaran Jarkko johtaa yleiskilpailuja ja Kruudan meidän toisella fiestalla on toisena, että ei tämän paremmin voisi mennä. Että jos nyt menisi huonosti, nyt menisi tosi huonosti. No ihan heti huomaa sun kauniista hymystä, että täällä on nyt kaikki hyvin ja varmaan kohta mennään katselemaan tosiaan, kuinka nämä pätkäajat tuolta tulee. Tämä Teron toiminta tässä meitä kiinnostaa, eli hän valmistuu tässä sitten kohtapuoliin opiskelun jälkeen kilpa-automekaanikoksi, niin mitä hän on pärjännyt täällä? Hyvin Tero on pärjännyt, kun on nuori kaveri, jolla on paljon virtaa ja tahtoa tehdä, niin kyllä semmoisella asenteella pärjää. Ja tietenkin tuohon mekaanikkoon ammattiin tarvii semmoisen eikä ihan pienenkään lahjakkuuden, että käet käy ja ei pelkää tilannetta. Se on osittain verrattavissa semmoiseen urheilusuoritukseen tuommoinen kilpa-automekaanikon homma tuossa niin kuin tavallaan tällä kilpailutilanteessa. Eli ei saa pelätä sitä onnistumista eikä saa pelätä niin kuin ryhtyä siihen tehtävään, vaan se homma pitää niin kuin tehdä. Että jos pelkää korjata jotain ja päästään niin kuin rikkinäisen auton lähteen, niin sekin on niin kuin tavallaan väärin. Että se on semmoinen eräänlainen kilpailu, tapa kilpailla itsekin. No, mulla on semmoinen käsitys, että ei tuosta nyt ihan joka kylänpoika tule kyselemään sun ovelta, että pääsisikö teidän kilpa-autotiimiin mekaanikossa. Mutta RS Driversin kanssa olette kuitenkin tehneet aika hyvää yhteistyötä tämän taholla. Joo, sinällään silleen, että he ohjas meille tämän kaverin, että tuovat kaverin nähtäville ja jututettiin kaveria ja annettiin kaverille sitten harjoittelupaikka ja sen kautta varmaan tulee jatkoakin sitten. Että se on niin kuin, tässä ei oikeastaan
tähän ammattiin ei silleen niin kuin Mollin sivujen kautta haeta, että kilpa-automekaanikkoa haetaan töihin. Että tää on vähän semmonen erilainen työsarka. Hyvin erikoinen ammatti, sanoisin näin. Nämä muut mekaanikot tässä sun tiimissä niin on todellakin näyttää proolta tämä touhu, mutta näytti myös siltä, että kun tästä sivusta katseltiin, niin tämä nuori tulokas Tero on otettu hyvin vastaan tässä porukassa. Joo, kyllähän se silleen on tässä touhussa, että tavallaan se palaute tulee niinku sitä työkavereilta kerrallaan. Niinku mäkään en ole poikia silleen tuossa silloin johtamassa, kun auto on. Et siinä on päämekaanikko, joka vastaa ja kertoo muille, mitä siinä tehdään. Ja se tiimi niinku keskenään toimii ja touhuaa. Että kyllä siinä niinku ei semmoinen kaveri tänne asti pääse, joka ei niinku sovellu siihen porukkaan eikä selviy siitä omasta paikasta. Että tässä kuitenkin niinku huoletaan kilpailua ja johtavia autoja, niin kyllä siinä jonkinlainen kriteeri on ennen kuin siihen edes pääsee. Et mä tahallani Teron täällä laitoin tuohon etukulmaan ton Matin kaveriksi, että tavallaan se pääsee näkemään siinä sen ykkösmekaanikon vieressä, niin samalla Matti pystyy katsomaan, miten se touhuaa. Tämä on sitä osaa sitä kouluttautumista, että jonain päivänä sen ratkaisuja joutuu joidenkin asioiden eteen tekemään itse, niin silloin kun sen on kerran jo toisen vieressä kokenut, niin se on helpompi ottaa itse vastaan ja hoitaa se homma kotiin. Onnea ja menestystä teidän porukalla. Joo, kiitoksia. Sitä mekin toivotaan. Hyvää samoin teille.